Tervetuloa Linnroothin puutarha Deli Verdeen. Puutarha on Turun Kupeessa Maarian Paimalassa. Täällä ne kasvaa erilaisia muhkeita ja maistuvia salatteja, kymmeniä erilaisia yrttejä sekä melkoisen värikäs valikoima muita vihanneksia. Arjen luksusta kotien ruokapöytiin. Luksus on laatua, tuoreutta ja puhtautta. Mä olen erityisen ylpeä näistä meidän yrteistä. Valikoimamme on todella runsas, perusyrteistä mitä erikoisempiin tuoksuviin herkkuihin. Käytä yrttejä runsaasti ja rohkeasti. Onnistut aina ja kuule, säkin voit löytää ihan uusia ulottuvuuksia sun ruoanlaittoosi. Sitä paitsi yrteillä on ihan mielettömästi terveysvaikutuksia. Ollaan joustavia ja tehokkaita. Tuotteet kerätään tilausten perusteella ja toimitetaan kuluttajien saataville Etelä-Suomeen. Ja meillähän on Turun torilla kaupungin herkullisin myyntipiste. Tori.